Lattian voi myös tehdä pitkästä tavarasta itse, jos haluaa. Ja silloin tietysti nämä lattian runkotavara vähän valitaan sen käyttötarkoituksen mukaan, mutta jos perustuspisteitä tulee tähän 8 kappaletta, eli molemmille pitkille seinille 4, niin tällainen 2/4 riittää ihan siihen. Ja sitten se jako on tietysti, jos se on ihan kylmä, niin ei se niin tarkkaa, että tässäkin mä oon merkannut jo valmiiksi näin, että käytännössä 50, 100, 150 ja vetänyt viivan tohon. Se nyt menee sen ainevahvuuden verran sivuun tohon, mutta jos haluaa tarkkaan olla, niin vaikka 47,5 ja 97,5 ja niin edespäin. Että ne tulee tosiaan suunnilleen sillä 500 jaolla, niin siinä on ihan riittävä. Ja sitten kun ne merkkaa tälle, että ne on rinnakkain, niin tietysti se on mukavampi merkkailla tässä, mutta sitten myös ne on aina varmasti samassa kohtaa. Tästä lähtee E6. Normaalistihan perustukset on tehty ensiksi, ja jos ne on sinne laitettu paikalleen, niin sitten siitähän voi aloittaa silleen, että sitoo nämä käytännössä ehkä ensin pääty ja sivupuut. Ja perustukset yleensä tietysti tehdään ristimittaa, mutta ne kannattaa varmistaa, mutta käytännössä niin ne voi naulata, ruuvata, käyttää noita kulmarautoja tai palkkikenkiä tai mitä hyvänsä. Pohjakokohan on aina rakennuksen koko miinus 40 milliä, eli E6 kun on 2140 kertaa 4 040, niin se on 2100 kertaa 4000 on tämän pohjan koko, niin silloin ulkovuoraus jää tästä yli. Käytännössä nämä naulataan, ja jos toinen vaihtoehto on se, että ottaa lattiaelementit, eli pitkään tavaraahan toimitusten mukana ei tule tällaista runkotavaraa, vaan ne on aina metrin levyiset lattiaelementit, mutta tässä tapauksessa kun tehdään mallirakennus, mitä nostetaan ja siirretään ja kuljetellaan, niin tämä on tehtävä pitkästä, mutta käytännössä siinä on toinen vaihtoehto, on ne valmiit lattiaelementit, ja jos on esimerkiksi ottanut perustuspaketin mukana, niin tässä olisi nyt ensin laitettu ne perustukset, ja täällä olisi pitkillä sivuilla molemmin puolin 100 kertaa 100 puut. Ja käytännössä silloin niin nämä naulat tai ruuvit tai mitkä on, niin nämä ainoastaan pitää tätä lattiavasaa paikallaan siinä, ettei se sivuttain liiku. Se ei kanna siinä silloin mitään. Se tuki on siellä, niin siinä ei iso määrää niitä kiinnikkeitä tarvi silloin olla. Riittävä määrä 90 nauloja esimerkiksi tuosta, niin 3-4 kappaletta kun ampuu, niin riittää ihan varmasti. Ja molemmin puolin tietysti kiinni. Katsotaan ristimitta vielä sitten, että on varmasti ristimitassa. Olen tähän levittänyt valmiiksi nämä lattialaudat, ja helpointahan on tosiaan tehdä silleen, että tekee tämän lattian ensin. Ja tää nyt on 2895, mikä on meidän noiden lattiaelementtien sellainen normaali tavara, mutta menee tässä ohuempikin, että ihan joku 2200 vajaasärmä esimerkiksi käy oikein hyvin. Näissä sattuu tää jako käymään tosi hyvin. Menee sillä, ettei tarvii edes kaventaa, ja sitten noi elää kuitenkin. Voi tehdä tietysti vaikka ponttilaudasta tai levittää tai ihan mikä tahansa, mutta tosiaan teen näin, naulaan näin molemmista päistä kiinni ja sitten vedän moottorisahalla. Nämähän jää kaikki reunat sitten siihen elementin alle piiloon, mutta suoraan kannattaa toki vetää, että
silloin ne seinäelementit menee nätisti suoraan, että tulee rungon kanssa tasan joka puolella. Ja sitten perän tuolta väliltä kiinni, ja tässäkin on vähän tällaista värivikasta tavaraa, niin menee tällaisen varaston lattiassa ihan täysin, kun siinä kun hetki kävellään, niin se on ihan sellainen täysin harmaa se lattia. Et sitten jos haluaa suojata, niin sitten joku aitta tai muussa käytössä, niin sitten se on toinen juttu kokonaan. Mutta tosiaan napsuttelen kiinni, päät poikki, ja sen jälkeen pääseekin asettelemaan seinäelementtiä siihen. Hellurei! Tuli kuvattua tämän pystytys tuossa. Ja kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin kuvailen tässä tällaisia asennusvideoita. Ja nämä on tällaisia mainostyylisiä, että joku siinä ihmettelee, että kylläpä se nyt myy ja markkinoi niitä tuotteita. Mutta sitähän se on, että siitähän tämä koko homma on lähtenyt, ja oikeastaan sitähän nämä kaikki mitä on, niin nämähän liittyy näihin meidän tekemiin tuotteisiin. Mutta toisaalta siellä on paljon sellaista, mistä toivottavasti on iloa, ihan että jos joku tekee pitkästä tavarasta, että onhan siellä niinku lattioiden tekoa ja ovien pystystä sun muut, perjantai, niin kaiken maailman siis noita kattotuolihommia ja kattohommia ja sun muuta, niin muutakin kuin tätä elementin pystytystä, niin tosiaan joo, että kyllä nämä niinku, huomaa taas, että on nämä oikeasti nopeita tehdä. Et pitäisi pelkkään joku maastoon mennä joskus tekemään, ja kyllä tällaisen, niin kun me ollaan tällaisia tämän kokosta, niin yhdessä päivässä 2 miestä niin tekee, että se on ihan täysin valmis käyttökunnossa, että ei siinä mitään. Että jos tulee esimerkiksi huopakatto, tai on peltikatossakin oma työmaansa, mutta huopakatossa kun tulee umpilaudotus ja sitten se itse huovan levitys, niin vaikka onhan ne tavallaan jo nopeita, niin kyllä silti se on aika työmaa. Et siihen sitä aikaa sitten palaa, ja tosiaan nämä hujahtaa ihan hetkessä, mutta sitten noinhan on niin kuin noi kattotuolit on valmiina ja sitten nurkka- ja saumalaudat on valmiina, niin niitä ei tarvitse mitään katkoa, niin onhan ne jo silleen nopeita, mutta kun on se silti monta kohtaa. Niin. Mutta joo, tähän nyt niin tästä eteenpäin, niin mä laitan ton, mitä mä oon tänään kuvannut, ja tästä rakennuksesta tulee samantyylisiä videoita, ja mä niin mietin, että laitanko mä niitä tälle kanavalle ollenkaan, niin kyllä mä ehkä voisin laittaa. Niin tää on sellaista, mitä tässä nyt tulee oikeasti niin kuin tehtyä, ja tällaisia ihan normaaleja tuotteita, mitä niin kuin menee päivittäin. Tai no itse asiassa siis nykyäänhän niin kuin tällaiset ihan perustuotteet on jäämässä oikeastaan vähemmistöön, että yhä enemmän ja enemmän on niitä, että mitkä on eristettyjä ja niissä on karmilliset ovet ja ikkunat ja niin päin pois. Mutta kuitenkin tämmöisiä. Elementit ei ole välttämättä missään järjestyksessä. Nehän voi laittaa ihan mihin järjestykseen haluaa. Niin siitä voi sitten ennen sitä, kun alkaa pystyttää, niin niitä voi vaikka levitellä sitten haluamaansa kohtaa valmiiksi. Käytännössä tietysti nämä vaihtelee vähän, että rakennuksesta riippuen mitä on, mutta on pääosin merkattu. On väliseinäelementti, jos on väliseinä, ikkunaelementti, ja ikkunaelementeistä sitten on yleensä vielä merkattu, että mikä ikkuna se on, että jos on eri kokoisia ikkunoita toimituksessa. Ihan tavallisessa peruselementissa ei ole yleensä mitään merkintää. Ne on ulkoseinäelementti ja käy ihan mihin kohtaan tahansa, niin kuin kaikki muutkin elementit. Ja sitten jäykisteelementit on merkattu erikseen, ja niiden kanssa vähän rakennuksesta riippuen on 1-2 elementtiä per seinä. Et tähänkin tulee esimerkiksi silleen, että etuseinälle ja takaseinälle tulee 2 ja päätyseinille tulee 1. Ja sitten niissä on vielä oikea
ja vasenkätisiä, eli joka seinälle olisi tarkoitus, että tulee sitten oikea ja vasenkätinen. Ja niiden sijainnilla ei ole väliä. Ne voi olla nurkassa tai ne voi olla keskellä seinää tai ihan missä kohtaa hyvänsä. Ja sitten on tietysti ovi-elementit vielä kanssa. Ja sitten niitä saattaa olla isommissa rakennuksissa ja kun on paksumpi runko, niin toki on useampikin paketti sitten niitä elementtejä. Tässä käytännössä tämän kokoisissa pienissä mahtuu yhteen pakettiin. Ja nyt seuraavaksi mä teen sillä, että mä otan tosta vähän noita NS-turhia pois. Ja tässä nyt on nämä jäykisteet tuolla alhaalla. Ei välttämättä yleensä ole näin, mutta se on melkein sellaisella helpoin aloittaa, kun yleensä tulee nurkkaa, mutta aivan yhtä hyvin voisi aloittaa tästä sitten laittamalla. Väliseinää nyt ei kannata ensimmäisenä laittaa. Ja no ikkuna, jos tulee nurkkaan, niin kuin itse asiassa, ei kun tässä voisi laittaa ihan yhtä hyvin nurkkaan, mutta tässä tulee takaseinälle, tulee oveen vastakkain, niin sillä ei kannata lähteä. Niin käytännössä nyt tästä levittelen nämä pois ja otan tuot sitten jäykiste-elementit. Kiinnitystarvikkeet näiden toimitusten materiaalien osalle, eli esimerkiksi nämä 90-set puuruuvit. Elementit voi yhtä hyvin vaikka naulata toisiinsa ja tuonne lattiaan, mutta ruuvit on sellainen vahva ja helppo vaihtoehto. Sitten jos siinä jotain tarviikin muuttaa tai siirrellä, niin on sitten helppo. Mä oon tuohon vähän näitä jo pyöritellyt eri paikkoihin. Ja tosiaan voi aloittaa mistä tahansa, mutta käytännössä suositeltavaa olisi melkein toi takanurkka. Tai korjaan pitkän seinän nurkka, että voi olla takanurkka tai etunurkka. Ja ne on aina pitkä seinä tulee joka rakennuksesta tänne nurkkaan. Ja sitten päädyn elementit ja väliseinäelementit tulee välille. Ja tää on sellainen, että jotenkin tässä ensimmäisessä, niin siinä melkein 2 kannattaa olla. Mutta onnistuu näin yksinkin. Sitten jos haluaisi, niin tässähän voisi ihan yhtä hyvin olla vaikka ikkuna tai sitten tämä kevyt ovi. Ainoa rajoite näissä on, että pitkillä seinillä niin olisi suositeltavaa, että nurkkiin ei tule karmillisia ovia tai 9 leveitä ikkunoita, että sitten ne pitäisi olla vähän kapeampia. Ja sitten katsoo silleen, että pontit tulee tietysti oikein päin, ettei ole ylösalasi. Sen näkee täältä päästä viimeistään. Nämä on vähän tosiaan sellaisia, että nämä ensimmäiset niin kannattaisi laittaa toisen kanssa. Tai sitten voi laittaa jonkin tuen tonne taakke. Nämä näkee tästä sisäpuolelta, että on vähän edessä, mutta
kun laittaa tasan, tai jos on toinen tuolla, niin silloin voi katsoa ja katsotaan, että tulee vaan kiinni. No. Sitten sellainen 4-5 ruuvia nurkkaa ja pari ruuvia alhaalla ja 3-4 ruuvia toisiinsa, niin sitten siinä on tää jäykiste. Joissain voi olla, että on useampikin jäykiste päässä. Kaikissa ainakin 3 metriä leveästä tai sitä leveämmissä on. Tässä ei tarvi mitään vatupasseja tai muita sen enempää. Näin. Ja tosiaan jäykiste voi olla myös sitten, että se toinen kätinen jäykiste on sitten tuonne vasemmalle ja toinen on oikealle. Että jos haluaa leikitellä, niin ne voi laittaa nurkkaa tonne, että näyttää niin kuin vastakkain sinne. Tää on taas jäykiste. Etuseinällä tässä E6, niin tähän ei oikeastaan tulee sitten ovet tuohon seuraavaksi. Tänne voi laittaa myös tuosta ruuvi riittää läpi. Noin. Sittenhän täällä on aina vakiona pohjakuvan mukana ovet ja ikkunat. Sitten niitä voi valikoida erilaisia ikkunoita tai ovia. Ja tää on tää perusmalli. Eli tässä ei tähän ei saa karmillisia ovia. Tää on nämä matalammat elementit. Et tästä tulee sitten toinen vastaava rakennus. Niin siinä on sitten korkeammat elementit ja siihen tulee sitten nämä 9x19 ovet. Niitähän saa lasilla tai umpinaisena tai ihan millaisena vaan. Nämä vakiomalliovet on tällaiset kevyet, mitä ei voi eristää. Ja näissä on helotus riippulukolle. Tää on oven. Mä voin tehdä tälleen niin kuin mä teen, että laittaa sieltä täältä kiinni.
Ja sitten käy kaikki laittaa kerralla. Tai sitten voi laittaa suoraan kiinni. Mulla on tää tällainen apuväline. Tää on saman levyinen kuin tää väripuu tuossa ylhäällä. Voi tehdä, tää on yksi tapa tehdä. Sama juttu, tästä täytyy katsoa, että tuo runko tasan, ettei. Tässähän voisi olla ihan yhtä hyvin, jos haluaa pari oven. Niin, silloin tähän voisi laittaa vaikka näiden tilalle pari oven. Niitäkin on monenlaisia. On myös tätä kevyttä, mikä on sellainen edullinen versio. Tätä voisi sanoa perusversio, sanoisi mökkiversio, joka on ihan erinomainen kaikkeen mökeille ja niihin vastaaviin. Taas se runko tasan. Sitten jos haluu, niin tässä vaiheessa voi laittaa väliseinäelementit. Näissä on aina tällainen pystypaneeli. Eroaa aina selkeästi tuosta ulkopuolista ja siellä myös lukee väliseinä. Nää voi laittaa myös myöhemminkin, että tulee ihan samalla lailla ruuvilla kiinni. Ja sitten jos on tämänkin kokoisessa rakennuksessa, niin tää väliseinä sitten myös mukavasti jäykistää tätä. Ei enää pääse alhaalta kiinni. Pääse heilumaan. Nyt voisikin laittaa tonne toisen. Tai laitetaan se väliseinä toinen elementti. Oikeastaan sama. Näissä on sellainen erilainen juttu, että täällä on tulee hieman tää urospuolen puntti yli. Ja nämä väliseinän paikathan voi kans ihan vapaasti päättää. Otan sen verran pois sitä, että tää lähtee tosi helposti tää puntti, kun se on niin ohutta. Koska jos se tulisi johonkin muuhun kuin tuohon elementin saumakohtaan, niin siitä riittäisi, että ottaa ylhäältä ja alhaalta vähän pois. Mutta tästä täytyy ottaa koko matkalta.
Muuten se levittää sitä vähän liikaa. No, sitten taitte ja muruja alle. Tää on vähän sama kuin näissä ulkoseinät, jos on pystypaneloitu, niin ne menee käytännössä samalla tavalla. Tässäkin menee punttiin. Nyt jos on kaikki mennyt oikein, niin katsotaan vähän vasaraa. Vasaraa ei välttämättä tarvi ollenkaan. Ei ollut kuin pieni kopaus. Noin. Ylhäältä kannattaa etenkin laittaa nämä elementit kiinni, niin silloin ei pääse kaatumaan. Tosiaan varovainen, ettei tänne saa täältä kanssa tuohon väliseinään vedettyä ulkopuolelta. Kameran siirto vähän toiseen paikkaan. Jos jostain syystä silleen käy, että nämä jäykiselementit menee niin, että tulee samojen päin oleva samalle seinälle, niin se ei ole se iso asia, että voi olla myös silleen, etenkin näissä pienemmissä. Ja lattia, jos on suora, niin silloin elementti pitäisi mennä suoraan. Täällä on pieni rako tuolla alhaalla, niin mä vedän suoraan nää. Otetaan sieltä lattiaa kiinni ensiksi. Näin. Ja sitten sisäpuolet näkee, että runko menee tasan. Näin. Siellä on ulkovuori tulee alhaalta vähän yli, niin se asettuu automaattisesti oikein, kun se ulkovuoren painaa. Ja jos kaikki on mennyt oikein, niin tää on suunnilleen tasan. Ja pohja ei haittaa, vaikka se olisi pikkasen pienempi. Se on aina parempi. Tulee sinulle kunnon pääty. Täältä taas. Laittaa parhaalta kiinni. Ja sitten tää voi laittaa ihan hyvin vaikka tässäkin vaiheessa.
tää kun lattia on valmis, niin tää pääsee kätevästi sisäpuolelta. Ja ei ole väliä, että kummalta puolelta. Tää ei ollut tosta kulmasta vielä kiinni. Nyt tän pitäisi mennä tähän väliin. Voi tehdä myös näin. Noin. Nyt on siellä välissä. Täältä taas elementit toisiinsa ja vielä nurkka. Näin. Siinä on elementit paikallaan ja siihen ei tosiaan kauaa mene. Vaikka olisi isompikin rakennus, niin se on ihan sama, onko se vaikka 4 metriä leveä rakennus tai 3 metriä leveä, niin, tai vaikka pituus 10 metriä, niin kaikessa menee elementit samalla lailla. Sitten tietysti jos on pitempi rakennus ja ei ole noita väliseiniä esimerkiksi siellä, niin sitten ne kannattaa tukea pystyyn, ettei tule mitään tuulta ja kaada. Päätykolmi on tulevissa näissä kattopuoleissa, jotka on vanerin ulkopuolella. Kaikissa muissa on molemmin puolin. Kulmaraudat. Nämä on aina nämä kulmaraudat sun muut on mukana. Sitten tulee tää runkotasan. Sitten tää on yksi tapa. 90 ruuvi täältä alhaalta. Rakennuksen koosta riippumatta, niin tää on periaatteessa ihan sama juttu, tai onkin. Sitten tarkistaa tietysti, ettei tule. Jos syystä tai toisesta on yli tai ali, niin sitten vaan puolittaa. Tässä on sekin, että joskus tää kopuuta, niin puu kun elää, niin tääkin oli vähän näin. Niin nyt se ruuvi veti sen tiukasti kiinni. Tuosta laitetaan sisäpintatasan. Tää samalla jäykistää tän päätyseinänkin sitten. Nyt on tosi jämäkkä. Sitten tietysti näiden nyt periaatteessa pitäisi mennä suoraan. Ja yleensä meneekin, mutta kannattaa vielä tarkistaa tää suoruus. Sitten nämä kulmaraudat päädys, tietysti se tulee vaan sisäpuolelle, mutta sitten tuossa toisessa kohtaa tulee tietysti molemmin puolin. Ja sitten tässä välillä, niin se tulee aina tuohon sauman keskelle. Hyvetään noilla nauloillakin kiinni, jos haluaa. Siellä alas saa 4 ruuvia. Tähän ei saa kuin 3 ruuvia. Tuonne alle on ihan turha se vaan murenee sieltä. No, se on ankkurinauloilla. Ne on vähän sellaisia, että niiden kanssa on aika työmaa. Se tahtoo hyppiä pomppia kun naulaa. Tänne samalla lailla ja
väliseinän kohtaan sitten ei ole pakko laittaa väliseinähän voi olla pulpettikattosissa etenkin, voi väliseinä olla missä kohtaa tahansa ja no näissä 214 leveissä kanssa voi olla missä tahansa. Sitten 3 metrisissä ja sitä leveämmissä niin niissä on aina väliseinän kohdalle on sitten kanto harjakattosissa, mutta pulpettikattosissa voi jättää vaikka kokonaan pois tai sen paikan voi vapaasti laittaa mihin haluaa. Mutta tästä tulee samalla lailla, se tulee väliseinä keskelle tai väliseinä just tuossa keskellä, niin se tulee tuohon väliseinän rungon kanssa tasan. Ja sen voi sitten siitä, jos haluaa ton yläosan kiinni, niin sen voi sitten siitä paneloida. Sitten siinä on, niin ja tietysti jos on isompi rakennus tai ei ole väliseiniä, niin tässä vaiheessa kannattaa tarkistaa, että seinät on pystyssä. Mutta tämä on käytännössä niin nyt tosi jäykkä, kun siinä on tuo väliseinä. Näissä toimituksissa on yleensä näissä pienemmissä rakennuksissa niin 2-metrisenä nämä ulkovuorauspaneelit. Ja niissä tulee jatko tähän. Tähän tulee se saumalauta, niin se jatkokohta jää sinne piiloon. Sitten on pidemmissä rakennuksissa, pulpettikattosissa, niin niissä saattaa olla taas, että on metritavarana, tai yleensä onkin. Ja niin voi olla, että niitä joutuu katkaiseen mittaan. Kiinni sitä. Nyt tässä vaiheessa sitten voi varmistaa vielä tuon päädyn tai näiden kaikkien suoruuden. Niitä pystyy sitten etenkin, jos on toinen siinä apuna, niin pystyy vähän vielä kääntämään. Ja jos on paljon vinksallaa, niin löysää sieltä vähän noita ruuveja kulmaraudasta. Sitten täällä on mulla valmiiksi katkaistu. Näissä voi pitkän myös laittaa tähän tai 2-metrisen ja sitten tehdä kolouksen, mutta se tulee tosiaan se saumalauta näihinkin, niin se jää piiloon. Käytännössä siellä on toi vaneri takana, niin ne saa ammuttua tästä vinottaa tuonne kiinni. Ja sitten käytännössä tämä viimeinen, tänne voi jättää myös tämän tuuletusraun ja siihen voi laittaa verkon, jos haluaa. Tai sitten voi tehdä näin. No. Nyt vaan halkaisee tämän, jos tästä haluaa tiiviin. Tai sen voi tehdä myös niin, että ottaa siitä 5 milliä alempaa, niin sinne jää sitten sellainen ihan pieni tuuletusrako. Ja sama tulee tähän ja ihan samalla lailla sitten tulee tonne toiselle puolelle. Räystäslaudan asennus. Täällä on mukana toimituksessa aina 1 kappale. Tää on 29. Se tulee tähän aika lailla alareunan kanssa tasaan. Tähän mä laitan nytten, mä haluan, että se tulee vähän yli, niin tää on 120 leveä. Ja tässähän voi tehdä silleen, että laittaa näin ja sitten toisen siihen päälle. Ja tähän tulee toi raakapontti, niin se tulee sitten tän päälle.
Ja nämä on pulpettikattoisessa, isommissa on yleensä pitkää tavaraa, mutta näissä pienemmissä on yleensä, ne on esimerkiksi tämän kokoisessa, ne on 2,40 pitkät, niin siihen tulee sauma tähän keskelle. Ne on käytännössä helppo, kun laittaa keskelle, niin ne on suoraan oikein mittaiset. Ei tarvi edes sahailla. Nyt sitten tässä, tää on pitkää, niin mä merkkasin tohon jo valmiiksi, että paljon on ylitys. Ja pistin tonne ruuvepuristimen. Helpottaa tekemistä. Ei tarvitse kunnotella. No. Sitten täältä vaan katsoo ton merkin kohdalleen ja nauletaan kiinni. Se on siinä. Ja sama juttu tulee toiselle puolelle, niin tässä on sitten suoraan oikein mittaisena joka paikassa nämä räystää. Täällä on mukana. Nämä on valmiita pätkiä jo. Lukee siellä asennusohjeessa, että päätökolmio ja niin poispäin. Ensimmäisen voi jo ihan naulata kunnolla. Näitä seuraavia ei vielä, tai voi naulata. Tänähän voi tehdä monella eri tapaa. Tähän tulee tuo huoppakatto eikä räystäalus laudutuksiin. Nää jää kaikki tästä näkyviin. Nyt mä laitan nää, katsotaan oikein päin. Tähän näin niin kun ihan vapio paikallaan, sitten kynä. Ota pois. Siellä on, vedetään vähän. No. Toinen tapa, että nämä voi naulata kiinni ja sitten millä tahansa sahaa sitten tätä kattovasaa myöten, niin sitten ne osuu varmasti. Mä käyn itse tuolla pöytäsirkkelillä pyyhkäsen nää, mutta voi olla ihan hyvin kuviosaha tai vaikka moottorisaha, jos ei muuta, mutta moottorisahallakin voi vetää tätäkin myötä. Ja sitten sen jälkeen niin ei muuta kuin laittaa yläreunan kiinni ja naulaa kiinni, niin päätökolmio on valmis. Toimitusten mukana on saatavana näitä raakapontteja tai raakapontti, joka on tarkoitettu huopakatteen alle. Peltikatteen allehan näissä on aina vakiona ruodelaudat. Ja näissä on sillä, että tämä pituus on 237 ja tässä nyt on muutama tapakin tehdä. Mä teen nyt yhdellä tapaa. Sauma tulee nyt tähän. Ylitys voi olla montaa erilaista. Tässä se on nyt, mä laitan 20 milliä. Nyt kun meinas jäädä matkalle. Voi olla 30 milliäkin.
Vähän riippuu tietysti, jos tulee räystäskourut esimerkiksi, että minkälaiset laittaa, että jos niissä on joku. Nämähän on vietilaadun vajaa säärämästä, että sitten jos haluaa valkata, että on ihan täyssärmästä tavaraa esimerkiksi räystäillä, niin se kannattaa tehdä ennakkoon. Näin. Sitten tässä olisi tietysti monta eri tapaa lähteä eteenpäin. Voi tehdä esimerkiksi niin, että olisi lähtenyt vähän tuolta kauempaa ja laittanut jatkon tuonne päähän, katkaissut ja seuraava. Mutta tässä menee tämä mitoitus silleen, että se menee koko ajan huonosti. Et jos tämä olisi metrin pidempi tai lyhyempi tämä rakennus, niin sitten se tehtäisiin niin kuin laminaattiparketti. Niin tässä voi tehdä muutamallakin eri tavalla. Tämä nyt on yksi tapa tehdä. Ja jatkojenhan ei tarvi olla tuossa vasan kohdalla, tämä on päätypontattu tavaraa. Tässä on sitten sellainen, että nämä räystät, mitkä aikaisemmin tehtiin, ne jää aavistuksen lyhyemmäksi, mutta se ei tarvi muuta kuin katkaisee sitten pätkän pois. Eli käytännössä mä oon sahannut valmiiksi ihan vaan keskeltä poikki näitä samoja lautoja. Ja se toinen pätkä tulee tonne päähän ja toinen pätkä tulee tonne päähän. Ja sitten seuraavaksi tulee taas samalla lailla. Näin. Sitten taas täällä on pontattu pää ja tuolla on katkaistu pää. Tulee tonne. Ja nämä sitten käytännössä vähän heittää nuo päät, niin lopuksi sitten sahaan ne ohjurilla tai käytännössä vedän viivan sinne ja sahaan ne kaikki poikki. Näin. Ja välillä vähän naulaa kiinni. Siihen voi laittaa, jos sahaaminen on syystä tai toisesta hitaampaa, jos vaikka joutuu käsisahaa tai jotain käyttää, niin voi laittaa ihan yhtä hyvin vaikka 2 aina tuohon saumalle. Ja voi periaatteessa laittaa sauman koko matkalle tähän keskellekin, mutta se ei ole ihan suositeltavaa. Mutta näin, jatketaan tonne loppuun asti ja katsotaan mitä siellä sitten tapahtuu. Tarkoitus olisi nyt sahata nämä räystään päädyt oikeaan mittaan. Tässä voi käyttää suoraa lautaa tai sitten tällainen räpsy on myös hyvä apuväline. Se jättää tuollaisen viivan. Mä merkkasin ensiksi tuonne molempiin reunoihin, otin tuolta kattovasasta mitan, että tulee sopiva mitta.
Noin. Nyt olisi takuusuora räystää reunasi. Ja toiselle puolelle sama juttu. Täällä on laittanut muutaman näitä apupoikia valmiiksi, että jos nämä haluaa laittaa. Räystäslaudan voi ampua suoraan tuoltakin, tai tänne voi laittaa vaikka 2-2 tai miksei isommankin 2-4, jos haluaa tehdä räystää ruoalle. Ja nämä tietysti pituus sitten tulee se, että nämä kannattaa mitata sen jälkeen, kun tää on sahattu tää räystäs ja sitten katkaista oikein mittaiseksi. Käytännössä on tää -2 senttiä ja sitten suunnilleen jaottelee. Tää määrä nyt on tällä, että tämähän käytännössä niin ainoa tehtävä on pitää räystäslautaa paikallaan. Vähän jäykistää räystästä, mutta tällä umpilaudotus niin käytännössä kestää kyllä aika paljon. Näissä on valmiiksi päätyräystäslaudassa niin toi viistous. Se pituus täytyy katkaista, koska nämä voi tehdä eri tavalla. Käytännössä se onnistuu näin, että tässä vaiheessa laittaa näin ja sitten täältä sitten mitalla merkkaa tonne. Kynällä merkkaa paikan. Nyt muuten se ei ole kun se sitten laittaa paikalleen ja ampuu kiinni, niin siinä on päätyräystys valmis. Toiselle puolelle sama juttu. Ennen noiden nurkka- ja saumalautojen laittamista, niin tänne alas tulee 1 kierros ulkovuorausta. Tää on 2 metrin pätkä ja tonne mä oon päätyön laittanut. Tässä oviaukon kohdalla mä ajoin sirkkelillä tästä ensiksi ihan tän urospuntin vaan pois. Se jää tuohon oviaukon kohtaan, niin se on vähän nätimpi kuin ja tuohon jos jää rako, niin ei haittaa, että tähän tulee saumalauta, niin se peittää se. Sitten seuraavaksi on noin nurkka- ja saumalauta. Sauma- ja nurkkalaudat, näitä on 2 eri mittaa. Pulpettikatto, siis harjakatto, siis on saman mittaiset. Käytännössä etuseinälle tulee nämä pidemmät ja päätyihin sekä sitten takaseinälle tulee nämä lyhyemmät. Tässä on naulattu jo yhteen nurkkalaudat. Ja sitten tässä on silleen, että tää tulee tänne. Tämä etulauta, kun laittaa tän päälle, niin se tulee vähän tähän kauemmas, niin se peittyy vähän nätimmin tää nurkka täältä. Ja tässä tulee ihan vaan näillä viimeistelynauloille kiinni, koska nämä maalataan vielä erikseen. Ja sitten on nämä ovien kohdat, niin näissä käytännössä aina tulee sitten tonne kattovasaan kiinni ja kattovasan kohtaan. Nämä on helppo laittaa, kun nämä tulee tässä, kun on ovielementit rinnakkain. Ovielementit on rinnakkain, niin se tulee siihen keskelle. Tää on tosiaan pikkunaula, että nämä irrotetaan vielä tässä ja maalataan erikseen. Niin näin.
Sitten täällä takanurkassa on ihan sama juttu kuin tuossa etunurkassa. Ja sitten tässä on tää saumalauta. Takaseinällä tai jos etuseinällä on saumoja, siellä ei tällaisia pelkkiä tavallisen peruselementin saumoja olekaan. Mutta jos on, niin menee ihan samalla lailla. Mä vaan katon ton keskikohdan suunnilleen tuosta. Sen voi katsoa myös mitalla. Näin. Takaseinät tulee samalla lailla. Ja yksi mitä tästä nyt jäi pois, niin tähän vielä tulee sitten välille. Ne on valmiiksi sahattu. Nämä kaikki on valmiiksi sahattu oikein mittaiseen. Niin tähän oven päälle tulee vielä oven yläpuu. Sen voi laittaa sitten myös sen jälkeen, kun on ovet paikallaan, jos haluaa. Niin sitten sen saa laitettua nätisti ovien mukaan. Tässä on nämä vakiomalliset ovet ja jos haluaa vaikka jälkeenpäin tähän muuttaa, niin näissä pulpettikattosissa etenkin onnistuu tosi helposti vaihtaa 9x19 oven. Tästä ei tarvitse muuta kuin ottaa nämä rimat pois ja sitten tämän oven yläpuun pois ja pari paneelia tuosta pois, niin siihen mahtuu suoraan 9x19. Harjakattosesta tulee se, että siinä on räystäs vähän turhan lähellä, että se ei ihan mahdu siihen, mutta että sellainen mahdollisuus on myös tehdä pieni muutos. Ja mulla on tällainen rima, tää on 10 milliä paksu. Laittaa sen tuohon alas ja sitten nämä kätisyydet, niin tämän ovenhan voi kääntää kumminpäin vaan. Tästä vaan katsoo, kannattaa laittaa se silleen, että toi on reilusti pienempi väli tuolla. Ja sitten näissä saattaa olla pieniä heittoja. Niin kuin tässäkin näyttää olevan tollain ihan pieni. Katsoo, että on sellainen suunnilleen nätin näköinen ja pientä aina painumista tulee, niin ei haittaa, vaikka täällä on vähän pienempi väli kuin täällä saranapuolella. Tää on tuosta yksi ruuvi kiinni. Noin, sehän näyttää varsin hyvältä. Tämähän on sitten helppo muuttaa, jos tarvii. Niin. Ruuvit suoraan kiinni. Tässä on tosiaan nämä 60 ruuvit, mitä menee tonne runkoon asti, että ei jää tähän pelkästään tämän vuorilaudan varaa. Noin. Siinä on ovi paikallaan. Saranakatos on jo valmiiksi kiinni, että ovessa niin niitä ei tarvi. Lukitus näissä on tää hela. Ja sitten näitä ovia, niin näitähän saa lisätoimituksena ihan minkälaisia, vaan karmillisia 9x19 ovia. Niissä on noin säädettävät murtosuojatut saranat ja Aploin lukkorunko. Mä laitoin toiselle puolelle tonne. Täytyy katsoa, että tulee samalle korkeudelle, ettei niitä löytyy sitten umpipaneloituna ja ikkunallisena. Näitä on ainoastaan tätä yhtä mallia. Tätä kevyttä puuliitereisiä, tällaisia kesämökin varastoihin ja niihin. Tää on oikein
Oikein käypäinen ovi. Sitten haluan vähän paremman oven, niin noin. Sitten pieni merkki tonne. Ulkoreuna tasa ja merkki. Pinta-asennuslukko onnistuu kyllä Apploin laittaa näihin, jos haluaa jälkeenpäin. Näin siellä on maalausta vaille valo. Tänne tulee seuraavaksi tää reunapelti. Laitoin ton ensimmäisen jo tuohon paikalle ja se tulee päätyy tasan. Ja sit nää on laskettu silleen, että lasketaan limitystä ja metrejä. Et esimerkiksi tässä tänne menee 80 senttiä on täällä, eli nämä 2 metrisiä, niin käytännössä tää 2 metrinen laitetaan puoliksi. Et nyt jos tää limittäisi silleen, että mä laittaisi nämä 3 vaan, niin silloin se ei riitä. Tää toinen pätkä menee sitten tonne ylös. Ja peltisaksilla menee. Sitten tässä ei tarvi sen enempää hienostella. Ei haittaa, vaikka menisi pikkasen vinoa. Näin. Nyt tää ei ole mikään älyttömän kaunis. Nyt tekee näin, että laitetaan tää ensin. Ja käytännössä tulee tuonne pään kanssa tasan ja vaan painaa. Ja sitten tästä nähdään, että siitä tulee tuolla ihan reilu ylitys nyt molempiin. Tai limitys. Ja tää on syytä olla kunnolla kiinni. Tähän tulee sitten tää reunahuopa päälle ja jos ei se ole kunnolla kiinni, niin se lähtee sitten tuulen mukana pois. Sitten seuraavaksi toi reunahuovan asennus. Sitä vähän. Tää voi ihan tavallisilla huopanauloilla laittaa tai voi laittaa noiden vasojen kohdalta, niin kattovasojen kohdalta isommilkin nauloille. Et kannattaa muistaa, että hirveän isoin nauloille ei kannata laittaa, kun ne tulee tuolta läpi, jos ei tule räystäaluslaudutusta. Ja se harvemmin tulee näihin. Katsotaan, oliko mulla sopivan mittainen. Voi olla, että nämä on, ja usein onkin, pitkässä rullassa. Riippuu rakennuksen koosta, että voi olla 120 metrin rullakin. Teen silleen, että ihan vaan siksi, että näkyy siinä, että mitä mä teen. Käännän tän. Tää on melkein se mittainen. Tää kun on rullalla, niin tää olisi hyvä vaikka antaa vähän aikaa ihan levätä tuossa lämpöisessä, se pikkasen venähtää ja oikeenee. Mutta toisaalta nyt täällä on
tällä hetkellä on sellainen 25 astetta lämmintä, niin tää ei kyllä tästä enää pehmeämmäksi tuu, paitsi jos vie aurinko. Sitten täällä takana on toi muovi. Nämä huopa ja muut jutut, niin nämä on sellaisia, että kesäkelillähän kun näitä yleensä tehdään, niin aurinkoon ei kannata jättää. Siinä käy huonosti. Täällä on tällainen suoja. En tiedä näkyykö nyt siihen, mutta käytännössä pää tasan. Sitten mä en naulaa tätä ihan tuolta päästä tasella se 20 senttiä. Yhdellä naulalla kiinni. Tää on jo tälleen kesäkuumalla ja etenkin jos yhtään auringonpaisteissa on, niin nämä liima, missä on tuollainen bitumiliimapinta, niin ne tarttuu ihan hetkessä kiinni. Niin sen takia mä en vielä ota muovia pois. Katkaisen tän näin oikeaan mittaan. Tai vaikka voi pikkasen ylikin katkaista ja itse asiassa voisin tehdä vaikka näin. Ja se haittaa, jos tulee vähän yli sieltä, että sinne voi ottaa vähän varaakin ja katkaisee sitten. Mut joo, tää tosiaan sit tarttuu todella nopeasti. No vähän meinaa nämä muovit lähtee menee sitten mihin sattuu ja tää täytyy olla tosiaan kokonaan pois tää. Etenkin täältä alareunasta. Joskus se on vähän tällaista myhertämistä. Se oikeastaan nämä huovat on, mitä lämpimämpiä nämä on, niin sitä hankalempia nämä on käsitellä. Tässä voi samaa vauhtia. Se tosiaan meinaa jo nyt tarttuu kiinni. Vaikka tässä ei paista edes se aurinko. Jos syystä tai toisesta on tullut jotain mutkia räystääseen, niin tuolla pellillä pystyy pikkasen oikaiseen niitä. Ja itse asiassa sitä ei kannata väkisin edes yrittää painaa. Mitä enemmän sitä yrittää laittaa väkisin, niin se rumempi siitä tulee. Tässä on sama juttu, tää isoja heittoja ei tällaisia saa oikastua tällä rullahuovalla, että siihen tulee muuten kupruja. Kylmänä tää on paljon helpompaa. Kun pyöräyttää tällaisen pallukan, niin se ei tuuli vie naapurin tontille sitä. Tuolla on joku pieni.
syystä tai toisesta. Se vähän naulaa. Vähän voi tolleen kevyesti kiristää, niin ei jää ruttuja, mutta tosiaan tälleen kuumalla kun huovan laittaa, niin se kylmällä kiristyy. Sitten täältä päästä jättää taas reilun matka, ettei laita kiinni. Se on siinä. Ja seuraavaksi ruvetaan laittaa tuota palahuopaa. Näitä voi valmiiksi. Taas vähän kelien mukaan kannattaa tää tehdä. Ja katolla, jos siellä suoraan paahtaa aurinko, niin jos ei muuta, niin laittaa vaikka vähän jotain aurinkosuojaa niille. Ei nää silleen heti jämähdä, mutta näitä ei kannata erehtyä sitten tekemään silleen, että heittää näin. Se, jos on tuo liimapuoli vastakkain, niin ne jää sitten hetkessä. Ne on niinku saman tien ja niitä ei yritä sit saa. Näitä voi tosiaan tehdä tälleen. Oon tonne jo tehnytkin. Mitä isompi lape, niin sitä enemmän se nopeuttaa sitä työtä. Ja tässä voi käyttää vaikka lapsityövoimaa hyväkseen ja pistää valmiiksi repimään näitä. Mut siitä pääsee aloittaa sitä. Montaa eri tapaa tehdä. Paketissa on ohjeet, niitä totta kai kannattaa noudattaa. Isommalla katolla niin keskeltä voi lähteä molempiin suuntiin, niin silloin se ei lähde tekemään sellaista, että se kiertää. Tosin ei se tälläkään tapaa lähde. Tätä ei tarvi jäksää sen enempää kiinni, koska nyt tää vedetään tai niin kuin jokainen muukin näistä, niin ammutaan joka kohdassa näistä kiinni. Taas täältä ei kannata sitten vetää kiinni. Tonne muuten nämä lämmimmät tein tällaisen jutun. Ei tartu sinne kiinni. Alareuna tasainen. Ja tosiaan tuolta päästä ei. Alla. Tää menee, riippuu kuinka monta tekijää, että jos yksi on alhaalla tai ylhäällä ihan sama, kantaa huopaa ja repii noita huoveja ja yksi tai kaksi on levittämässä ja naulaamassa, niin käsin naulatenkin tää on yllättävän nopea. No tuo syvyyden säätö silleen, että se ei ammu kovin syvää, että tää on just siinä ja tässä, ettei se mene läpi. Välillä joutuu lyömään vasaralla. Eikä se muutenkaan se pidä mennä siitä läpi. Ja huopanaulat tai sitten niitä on sellaisia leveäselkäisiä hakasiit. Laitan tonne päähän taas tän muovipala, ettei toi jää tonne kiinni. Tää on taas vähän kuin laminaattiparkettia laittaa. No naulauskohtien kohdat ja muut, niin ne voi katsoa sieltä paketista. Tässä voi käyttää myös jotain ohjuria, jos haluaa. Se ylhäältä voi näyttää vähän ikävältä, mutta alashan siellä ei oikeasti näe mitään. Että
jos miettii toi. Ja tähän leikkaamiseen. Tää on, nyt puhutaan, kun moni puhuu katkoteräveitteestä, että se on mattopuukko. Tää on mattopuukko ja tässä on koukkuterä. Ja ei tarvitse erotella sitä. Nyt näyttäisi, että taas hukkapala, mutta ei ole. Eli näinhän ei saa mennä sitten. Et lähtis, eikä tässä oikein pystykään lähteä. Mutta saumathan ei. Joo, no et sä sen ole ajatellutkaan, ei se ole mahdollista. Tuosta katsoo vaan noin. Sitten jossain vaiheessa kun tuossa etenee, niin nämä vähän tahtoo lähteä menee miten sattuu, niin tuolla aina jossain kohtaa tulee sillä, että tää menee tää reuna aika lähelle tuota raakaponttia, niin se voi oikaista sillä, että katsoo, että se on tossa suunnilleen oikeassa kohdassa lähössään ja sitten seuraa pelkästään tuota raakaponttia. Se saattaa joissain mennä vähän yli ja joissain vähän ali, mutta ei haittaa mitään. Niin sillä saa sitten oikastua sen reunan ja se voi tehdä niin usein kuin haluaa. Sitten tää taas, en tiedä kuin näkyy sieltä. Tässä voi käyttää myös ohjuri tai jotain jos haluaa. Noin. Ja ton lähempää ei kannata. Tässä on sellainen syy, että tänne tulee pelti, tää reunapelti alle. Nämä kuuluu toimitukseen. Nämä reunapellit tähän ympäriinsä. Plus sitten tietysti tää huopa, suora huopa, räystäskaista tänne alas ja sitten palahuopa, naulat ei kuulu. Mutta tässä käytännössä niin jatketaan vaan sitten eteenpäin ja se on hyvä kun tolleen pölläyttää tuohon, niin löytää turhat roskat sieltä alta pois. Tonnehan se ei käytännössä tarttu tuonne puuhun kiinni. Ja sitten toinen, että kun jos sanotaan, että pitäisi olla alushuopa, niin itse mä aina kysyn, että minkä takia se alushuopa pitäisi siellä olla. Toki sen voi laittaa ja etenkin jos on isompi lape, niin se sitten antaa työaikaa, ei tarvitse murehtia. Että sellainen liimareunainen alushuopa, niin se vetää tosi nopeasti ja jos tulee vesisade, niin se on säältä sit suojassa. Mutta tälleen palahuopaa kun laitetaan, se ammutaan tälleen 20 sentin välein joka paikasta ihan täyteen. Niin jos sinne alle pääsee vettä, niin se menee niistä naulareijistä sinne sisään ihan samalla tavalla. Ja olen itse purkanut jotain 40 vuotta vanhoja palahuopakatteita, missä ei ollut alla mitään. Ne on ollut ihan priimaa. Mut joo, näin jatketaan tonne ylös asti ja katsotaan siellä sitten lisää. Nyt on taas täällä ylhäällä ja täällä on se pätkä, minkä mä leikkasin tuolta, tai jäi tuolta alhaalta, niin sen voisi laittaa ensin. Ja siinä on se leikattu puoli, niin se kun jää alle, niin vaikka se ei olisi ihan suora, niin se ei näy. Tämä sama juttu pistetään tiukasti ja saman verran on limitystä kuin tuolla alhaallakin. Täällä on sama juttu, jos on jostain syystä tullut pientä heittoa, niin niistä ei ne oikein, mutta ei kannata sitten väkiste painaa tätä peltiä, että päästään kunnolla kiinni. Noin. Ja nyt vaan lähdetään sitten käytännössä tästä tulee tää seuraava huopa tai tämä rivi
Sitten tulee seuraava rivi. Ja tässä tääkään ei vielä riitä. Eli nyt näkyy tuossa, tähän jää tällainen pieni rako. Periaatteessa nyt voisi jollain massalla tiivistää, mutta jos se tekee ihan oikein, tai siis tännehän tulee sitten tää liimamassa, niin periaatteessa pitäisi laittaa vielä yksi, mutta siitä jää pelkästään nämä palaset. Et se nyt on vähän siinä ja tässä, että tää pelti kun tulee tuohon alle, et sitten jos olisi sellainen pelti mikä tulee päälle, niin se voisikin jäädä tähän näin, mutta no käytännössä mä teen tässä silleen, että mä laitan tonne reilun liimamassan ja pistän myös sitten vähän tonne alle, niin ei sieltä pitäisi päästä. Et kun tää täytyy joka tapauksessa vielä liimata tänne, niin se täytyy vaan sitten huomioida siinä. Et muuten siitä tulee vähän sellainen hassu paksu ja siihen ei tule kuin noi pikkupalaset sitten. Et joskus se menee tälleen niin sanotusti ei niin hyvin. Mutta muuten se jatkuu normaalisti tohon asti ja vedän sitten tätä pellireunaa myöten. Tai käytännössä teen siis silleen, että otan ne johkut tohon sivuun alas ja siellä sitten leikkaan oikein levyiseksi, ettei vedä tuolla mattopuukolla pellireunaa sitten siitä maaleja pois. Ja sen jälkeen sitten laitetaan vielä noi sivupellit ja sitten ne bitumimassat. Päätypeltien asennus ja päädyn asennus muutenkin. Täällä on sama juttu kuin tuolla toisessa räystäällä, että tähän menee just silleen, että kun leikkaa yhden pellin halki, niin se toinen puolikas menee toiseen päätyyn ja toinen sitten tänne päätyy. Ja se leikattu pää tietysti kannattaa katsoa silleen, että se jää tänne alemman yläpuolelle. Ja täällä tulee pellin päälle tää. Näin. Ja sitten jos haluaa oikein hienosti tehdä, niin tästä voi leikata pienen leikkauksen näin täältä poikki ja tämän reunan kääntää tonne joko alemman pelli kääntää tänne sen lipan alle tai tästä kääntää sen toisen alle. Sitten laitan ihan vaan tuosta yhdellä kiinni, että pysyy paikallaan. Näitä ei tarvi naulata sen tiukempaa. Tässä pitää vähän yritellä. Tälle alhaalta kun lähtee ylöspäin, niin se menee helpommin. Ylhäältä jos työtää alaspäin, niin se ottaa aina näihin huovareunoihin. Ja täällä on sama juttu. Jos haluu, nyt meni väärälle puolelle, tää tulee päälle, niin voi leikata sit peltiä ja kääntää sinne alle. Painetaan se kiinni. Ammun siinä yhdellä kiinni. Täällä sama juttu. Ei tarvi ampua vielä tässä vaiheessa enempää kiinni. Sitten tää on kumipitumiliimaa. Sitä löytyy sellaista, mitä voi levittää lastalla, mikä on metallipurkissa. Mutta tää on helppo käyttää tätä ja on kun silikoonia laittaisi. Löytyy eri nimellä eri rautakaupoista. Täällä oli suurimmasta osasta kyllä löytyy se yksi palane, tai toi mikä toi nyt on, ettei se jää kiinni. Sitten, mitä mä nyt sanoisin, 5 senttiä tosta reunasta, sellainen ihan reilu mato, tätä ei kannata säästellä.
Nämä ei kuulu mukaan sitten toimitukseen, nämä kumipitumit. Tätä menee tämän kokoiseen sellainen pari tuupia. Ja toi yläreuna, sen mä oon laittanut jo, niin siihen menee ihan samanlainen tällainen. Hirveän reunaa jos laittaa sen, niin se tahtoo sitten sotkea tänne. Ja nääkin jos leikkaa, niin ne, jos ei oikein siististi osaa leikata, niin ne voi laittaa vaikka vähän yli tän. Mutta sitten jos on hirveän epätasainen se leikkaus, niin se näkyy tuolta alhaalta. Sitten tää kohta on tässä lipan alla ihan sama kuin nää on jo palannut tää kiinni, kun mä siitä sanon. Niin tääkin on sellainen, että vähän kannattaa olla varuilla, että ei kerkeä nää palaa kiinni. Ja käsi voi tosiaan naulailla. Nämä huopanaulaimet on vaan tosi käteviä. Näissähän on se ajatus, että nauloja ei jäisi missään näkyville, että ne rupeaa vuotaa siitä pikkuhiljaa. Laitetaan vielä tuonne. Noin. Sitten kun vähän painelee sitä reunaa, niin se menee joka kohdasta kiinni. Ja mä en tiedä mikä torkkuivu missä aikaa on, mutta tai siitähän ei sellaista kovaa, se jää sellaiseksi elastiseksi. Näin. Nyt olisi huopakatto siinä käytännössä valmis.